Miten nuoria voisi kannustaa yrittäjyyteen? Kyllä se tietysti on semmoinen suuri kysymys. Meillä Suomen Yrittäjissä, jonka koulutustyöryhmän jäsenenä toimin, niin mehän mietimme sitä kyllä aika tiukkaan. Eli millä tavalla koulu- ja opetusohjelmiin saataisiin voimakkaammin yrittäjyysasiaa ja millä tavalla sitten luotaisiin esimerkiksi semmoisia harjoittelupaikkoja tai voisiko sanoa työssä oppimista paremmin. Mielestäni opiskelijoiden ja koulun aikana pitäisi tutustua ei yhteen yritystyyppiin tai yhden tyyppisiin yrityksiin, vaan myöskin käydä useammassa yrityksessä. Ei pelkästään käymässä turistina ja maistamassa hyvää kahvia ja pullaa, vaan etenkin kutsutusti sormin ääressä miettimässä niitä arkipäivän askareita. Näissä perehdyttämisjaksoissa pitäisi olla ehkä kestoa enemmän, mutta sitten myöskin meiltä yrittäjiltä puuttuu osin kyky ohjata, opastaa teitä nuoria. Eli tuntuu siltä, että moni yrittäjä miettii tilannetta siten, että suorastaan uudesta harjoittelijasta tai työssä oppijasta on enemmän haittaa kuin hyötyä. Tämä on hiukan rohkeasti sanottu, mutta joutuu ikään kuin hoitamaan omat asiansa ja vielä opastamaan sinua. Ja sitten jos mennään teknisempiin ratkaisuihin, niin sitten tullaan vastuukysymyksiin ja työturvallisuuteen ja moneen muuhun asiaan. Ennen vanhaahan opittiin kantapään kautta. Ja nyt pitäisi löytää vähän samantyyppinen ajatus, johon yhdistää vahva teorian opiskelu ja tämä kantapään kautta opiskelu. Me olemme muun muassa tuolla Suomen Yrittäjissä suunnitelleet sitä, että tällaiset mestari-tutkinnot voimakkaammin otettaisiin esille jälleen kerran. Ja sitä kautta niin luotaisiin yrittäjiä sitten, joilla olisi valmiuksia ihan omaan yritystoimintaan sitten vastaisuudessa. Ongelmaistahan on myöskin se, että meillä niin suuri joukko on jäämässä eläkkeelle. Kuten Tukan harmaudesta näkyy, niin me olemme tulossa vähitellen siihen ikään monet meistä. Ja jatkajia ei välttämättä löydy.